Niin kato, kun se on tuo iridiumitulppa, niin se saa olla tuo kärki paljon pienempi silloin. Se tekee se materiaali. Se, että mitä pienempi sulla on pinta-alaa tuossa, niin kuin tuo pinta-ala, minkä välillä se kipinä tulee, sitä voimakkaampi se on se kipinä. Mutta sulla tuota normitulpasta ei voi tehdä noin pientä, koska se muuten sullaa tuo kärki. Mutta iridiumissa on paljon korkeampi se sulamispiste. Nämä maksaa Suomessa varmaan 20. No 100 se maksaa tuo sarja. Niin. Neljä. Tuota, vaihepa johonkin Mersun V12 sen vanhaan, kun niissä on kaksi tulppaa per sylinteri, saatana. Joo, mutta 24 tulppaa laittaa. Katsotaanpa sinä huomaa, kun tämä on 8 lämpöarvolla tämä tulppa. Ja tuo on 6 lämpöarvolla. Se huomaa sinä ulkosivusta, miten ohut se on. Hoksaakka. Niin se on. Miten nämä on nopea? Ja mekin jalakkaan tota tunti, me jalakkaan tuntipalaakaan. Tää nää vähän. Me onko ne ihan vitu musta? Aa, tuosta vaan. No vittu rikkaanhan se on, haisee se kuin helvetti. Onpa kyllä aika. Sulla on tuossa säilöntäöljyssä ollut tämä talven yli, kato. Kato, ei me. Ruostetaan tää. Ei vaan ruosta tulumat, kun seissoo. Elä on nyt noppee. Noppee saatana, sullekin vähän valtio, vaan kaksi viikkoa niin sitten kasattu, jos niin olisit tuossa. Tässä nähdään, kun on kunnan ukko hommissa, kun tätä kumpi se on nopea. Tästä sä oot vaalankunnan saki jo. Ne onko sä tämän vaalankunnan, kun noin puhas työtakki niin. Osaat? Ei oo kunnan ukko, kun on noin puhas työtä. Ei oo, kato kunnan ukkohan noijaa olevan Lapinjoon, kato. Niin kyynärpäät, onko? Siksi tämä, ei oo perjantai-illatakki tämä. Ei oo tarvinnut siitä niistä kantotappoa. Nyt mulla menee sekaisin nämä ja kohta mä annan sen vanahan takaisin täällä. Eikä huomaa ulkoa näin. En mä kato minkä mä annan, kun mä vaan annan. Eihän nyt helvetä. Kato, minä paljon nopea. Hyvin jos häittis. Antaa jo kehua kohta. Lähdinkö kolme miestä tarvitaan tulupan vaihtoehto? Monesko meillä oli jo menossa? Kaksulla taittaa. Kaksulla taittaa, missä sinun laskettiin. Koska niitä oli 6 paketissa. Vittu, kuulista. Sehän muusikkana silloin sanottu, kun jätin niin lyhyeksi tuon putken. Mä nyt pistin 3 ylimääräistä tuonne lissi. Nyt se on helpompi asettaa tuon. Vittu, mulla on tuo vanha paikalla. Joko, ei ku vittu. Kirjasta se sinne. Häh? Kirjasta se vanha sinne. Jätetään yksi vanha sinne. Tuota. Oisi tunnu ne vanteet, noissa tasapainot. Ne ei niitä tarvitse tasapainot. No mistä sinä tiedät sen vanhaan omittain? No, kyllä minä luotan vantaalaisen Audimiehen. Minä olen sua. Tulee mitään luottaa sinne. Onko se yksi poika laittanut kumoja niin? Oh. Ravistelleekö ne vai? Ei. Niin kun sanoit, että mennään kuin juna. No kun ne vanhat kumit saattoi olla niin huono, että se on aika paljon painoja joutu missään. Sä sanoit, että hito on hyvä aika. Vittu olisi tullut enemmän pyytää. Kartti kiinni kaikki. Se on se 30 newtonia, kun pistää varmaan. Se on aika tarkka. Ei se kyllä ihan ole, kun siinä on se rikka semmonen. Niin se on. Se pitää se rikka se oikein komentti. Joo, jäpäät sorvaili vähän kerää ja säiliöitä sen. Se on hyvä kokoiset kyllä. Oo. Koulunpaja. Nää sanoit, että tee mulle kans. Ei ruvennut poika tekemään. Ei ehti. Puhelin tärissä. Minkälaista mä Pemarin puolella. Se maalaista paskaa. Ihan niinku lyö tuosta Audista nuo puolet. No keltaisella logolla olevat niitä surullisen kuuluisia, että hei joo, mutta... Nämäkö haju? Joo. Eikö nää hoksannut jo silloin kertaa? Mutta mitä vittua se oli se valakoinen taas? Hei, nyt on joku hämminkin siinä.
Mitä puuttuu pultti siellä? No siinä yksi oli niinku semmoinen pinnapulttimalli, että se lähti irti. Jaa. Onko se kierre ihan paskana siinä? Joo. Saapapa ei lähde vielä mihinkä se antaa noita osia. En mä lähde. Kokkelemaan niitä lanteita alle, kun se yksi päivä oli niin saatana korkea, että eikä hän kyllä edes tallista. Korkia! No niin. Et sitten ääntä niitä mittareita. En minä jaksa. Korkia. Oot kertonut mitä? No tuo on ihan ok tuolla. Tuo on... Se on ihan no, vittu, ok. Joku muovi. Mä sillä mä oon tuohon laittanut, että se tuo tuolla maadotuksena on sitäkin merkin. No, oli jo tätä öljyä, niin luistaa kädet. Sanoiko mikä? On sä tuota tunikiteippiä vielä lisää. On sitä ja mulla on semmonen arki. Se oli semmonen rulla. Ja se on sama tuohon pisteen. Niin no siihen mä oon lähinnä sitä niinkö se suunnitelma. Tunikiteippiä. Niin mitä? Pete, ahtopainemittari tuohon kojetaulun asenteli perkele. Niin... Ei saanut paraattua, kun minä olisin halunnut sen tuo... Katsotaan reikä tässä. Minä olisin halunnut sen tuohon, että katsotaan kaikki mittarit olisi samaan suuntaan katsoa. Petelö sen mittarit, että tähän minä sen lyön. Mä et vittu lyö kyllä siihen. Sitten katsotaan, miten siisti nuo muutkin on tässä rivissä. Minä laitan sen tähän keskelle. Sitten mä, että ei kun laita tuonne nurkkaan. Ei kun minä laitan tähän ja... Ei vittu, terää poikki ja mittaristo irti ja mittaristo klipsit poikki ja... Vittu, minä laitan koko mittaria, saatana. Mittaristo klipsit ei mennyt poikki, vaan tuo se... Virtaluko pohoja, lipsit meni poikki. Se vittää jotenkin keitä. Sitten se vaihtoi lyhyemmän terään ja ei se mene saatana. Sitten se laittoi sen tuohon ja ei tätä saa kiristettyä vittu. Ja mä ajattelin, että mä oon normaali ristipäin ja Pete jo tuolla tonkiin. Tota lohtia. Minä en kiristi. Nyt se on hyvä. Onhan se tuossa ihan hyvä. Mä että voi vittu, kato tota reikkiä. Se halakasi vielä tuon kojentalo. Onko se ollut jo halakin? Ei, kyllä se oli aika hyvä kuntoneva. Se enää. Ja hyvä. Siihen pitää laittaa semmoinen laastari. Mulla on vaan silmissä, niin tuota, meni se VTCFn teksti, kun Pasi on kirjoittanut johonkin sinne kohtaan, mitä on lukenut niitä, että kun olet ostanut jonkun romuunuista, että plus reijaton kojelauta oli tässä yksilössä, niin mä että näin niitä täällä vaan ei, tuhottaa. Tässä on reijatonta kojelauta. Saata. Hei, nuo suut. No äläpä vaihtamaan. Kannattaakohan näitä? No ei kyllä. Pistä vaan kiinni. Nehän pitäis olla ihan oikein. Mitäpä se hyvei? Se sitä liikin. No se käy paremmin kun on kiinni. No niin, sitten ne suuttimet. Ei nyt kerkiä! Ei nyt kerkiä! Niin kumpaa suuttimen vaihtoa vai sikaaria? Nuo sokaat vittu. Joo. Onhan siinä sille vitu... Vitu virtaliittimellekin se pikku klipsi siinä se vittumainen. Se on, multa puuttuu yksi näköjään. Joo. Mut se on tosi vittumainen se irti, kun se saa, niin se lentää niin kauan sitten löyä enää sen jälkeen. Nyt semmonen varma paikka, että ne pistää hukkaa joka ikinä. Varmasti hukassa. Ja noita ei taida itse asiassa olla meillä edes ylimääräisiä. Isompaa. Tuohon kun saisi sen koululla nelosen, missä on ne RS6 siivet, niin se olisi ihan... Tähän saisi olla vähän uudempi meissä nimessä. No. No, niin kuin yhden näköinen vitun murheryyn, niin ne klipsit aina. Kyllähän nää pois ottaa vai en tiedä kuka laittaa takaa. Eikö helpoin on pistää takaa? Onko? Oo, pois ottaminen on yleensä aika vittu. Tää tuli äsken vähän bensaa, ei kehtä kun lähtee maalit tuosta. Tiliko päästä sen? Minä otan vähän pieniä. Tää on pieni. Ne veti hyvä. Ne on vissiin aika saman mittaan.
paksumpi aukio toisen. Mikä tässä on sitten tässä? Täsmällä sama mittas. Tuossa on vaan tuommoinen korkki päässä. Niin, pitääkö tuota laittaa? Ei laittaa? Älä veti hyvä. Ei muuta kuin paikalla. Oliko niissä öljyä niissä kummeissa? Mehän menet perille, jos siellä ei. Kyllä ne meni jälkeen. Tai tänässä joku rasva on. On missä rasva. Vai oli? Mitäs näistä on? Vaseliini ja siihen tiivisteeseen. Mistä mä sitä? No vaikka tuosta. Kato, perki. Plastitube. Joo, se ei ole todellakaan siihen tarkoitettua, mutta siis ihan pikkusen siihen tiivisteeseen pyöräytin. Onko tässä muuten meikäläiselle ihan pakosarjan tiiviste? Oh. Kato. Mä kävin kuule ostamassa. Jumalan kiitos. Kenenkään rahkoilla ostamassa. Ihan omilla. Joo. Mä oon sitten öljytty ainakin nämä suuttimet. Joo. Onko joku varaa sitä? Ei saa joku tehdä rasvaa niissä. Pistetään yksi väärinpäin ihan vittu lupuksi. Katsotaan miten se suuttaa. Hei tämä pellaa. Joo, klipsit. Tuossa on. Vittu, mistähän vielä väärinpäin nekin. Kato, saatana osasi katsoa oikeat suuttimet, että passaa paikallinen. Se tuota, pistä nyt jokaisen vaseliin, se menee tuonne imusarja tosi vittumaisesti. Mitä vittua? Yhdessä on ruskia tämä tiivis. Ai saatana. Vittu finjektori pistänyt erilainen. Pistetäänkö pallaat? Ei tämä voi, ei voitu pistää paikalle, kun yhdessä on eri värinen oura. Tämä on viallinen. Vittu, jos joku perfektionisti, niin vaihtuu. Tässä on meisseli, meillä oli jossakin. Se on housussa isompi meisseli. Miekka nyt kovin. En tiedä. Ei ole vielä kun bemarit telakalla ja aijaa tuolla jetalla. Onhankohan saapi tallin tyhjäksi. Alkaa verkkani pullo. Kyllä, se, kyllä mä ennemmin ehkä otan niin sitä peniksi jatkesta ne vittu, kun ajaa enemmän, yhtään kilometriä enempää tuolla jetalla. Vittu, oli se mahtava reis. Oli se mahtava se myyskin. Oli kyllä siinä alo. Oli ase. Siinä voisi ottaa kuin auto-omistajansa näköinen. Niin, että pikkusen lankulla korjattu naama. Sen näköinen, että pikkusen on johonkin kolaroitu naamaa keulaa saanut. Kainu korpessa sä. Vittu, sotkava se kolon päältä haettiin perkele jettä. Onko sotkamassa semmoista kainuulaisen tuota kouvuusta. Joo. Se jäi tuonne johon. Mitä? Katkulla semmoista poikuuskoetta, että Sotkamossa menee baari ja sanoo pilkun jälkeen, että pesäpallo homojen lajissa. Ei tulleeko lähde. Noni. Oh. Heti meni paremmin. Ainakin mukaan. Meni paremmin. Hän veti hyvä. Eli käynyt 2 milliä sisemmäksi aina. No niin, pultit kiinni. Tuospa se on siis. No pitää se nyt tämäkin vielä laittaa nämä liitokset. Tuo väli on kyllä vähän ahas. No kotahan saa nyt hollille, niin mä saan nuo tuohon. No niin. Mennään taas sinne naksaan. No niin. Käytään vielä uudestaan. Melko ilkeästi ääntää kyllä.
Siinä oli ääninäytettä kesän ajatusta Pilteman Post 004 kopiosta. No eipä nyt kymppiä maksavalta pumputa voi ihmeitä vaatiakaan. Vaihtelen tässä kyseinen pumpun Aeroflow 044 kopioon, joka valittiin lähinnä sen paremman E85 kestävyyden vuoksi, koska tämä vehi tulee käymään viinalla. Aikaisemmin tässä videolla vaihdettiin vakiot NGK:n PKR6 EK-tulpat NGK:n PKR8 EXMAL Iridium tulppiin. Monet on näitä vehkeitä ajellut 7 lämpöarvon NGK:n tulpilla, mutta minä en saanut sellaisilla omaa M52 konetta pelaamaan ahdettuna, joko tulppien vuoksi vääntyi yksi kiertokankikin. Kun vaihdoin näihin PKR8 EX-tulppiin, niin kaikki ongelmat katosi, joten tähän vehkeeseen laitetaan samanlaiset tulpat. En ole satavarma, johtuiko ongelmat liian kuumista tulpista vai mikä oli, mutta kannattaa laittaa enemmän liian kylmät tulpat kuin liian kuumat. Tämä siksi, koska kylmän tulpan huomaa helposti kylmällä koneella noketuista tulpista, mikä ei sinänsä ole vakavaa ja helposti diagnosoitavaa. Mutta liian kuumat tulpat huomaakin sitten viimeistään hajonneista moottorista. Lisäksi vaihdamme myös suuttimet isompiin, koska vakiot ei turbokäydessä riitä mitenkään. Tilalla laitettiin siemensteka 630cc suuttimet, taikka toisena yksikkönä 61 lps tunnissa. Näiden suuttimien pitäisi hyvin riittää tähän ja kestää tämmöinen RE85 polttoainetta. Nämä menevät suoraan vakiosuutin tilalle, tai jos eivät mene, niin suutintukin kiinnitystä kun madaltaa pari milliä, niin sitten kyllä passaa. Lisäksi myös muu polttoainejärjestelmä kannattaa olla kunnossa, ja tässä onkin kaikki letkut aiemmin vaihdettu RE85 yhteen sopiviin. Muu polttoainelinjasta on periaatteessa vakiota vastaavaa 8 millin linjaa, ja peräkäntissä löytyy rusterinen bensatankki. Seuraavassa osassa laitetaankin mekan asetukset kohdilleen ja koitetaan startata autoa ekaa kertaa.